Tervetuloa kattoo Lahden ostosten esittely. Kävin Lahdessa tänään. Mä näytän eka normaalin kautta Tokmannin. Niitä oli vähiten. Tokmannilta mä ostin mansikoita valkosuklaassa. Näitä. Sitten mä ostin mantelimansikka suklaa. Nää on vähän auki. Sitten mä kävin normaalisella. Ostin hotdogsen tämmösen. Sitten mä ostin kotonan champagne, joka oli loppumaisillaan. Hoitosuihkeen. Sitten mä ostin beautyblendereitä ja puuterivipan. Nämä tuli normaalista. Sitten mä kävin, viimeisenä kävin normaalissa. Ekana kävin Bedessä. Täältä mä ostin mun rescuekoiralle valjaat. Nää on ihan täydelliset sille. Ja näin. Sitten täällä vähän kaikkea. Mä en muista mitä kaikkea. Täällä tulee, nää oli naudanlastuja. Toisia naudanlastuja pussilliset. Sitten menee tänne koiran puolelle. Eli se naudanlastu ja naudan lihalastu. Sitten ostin koirille pilli. Koiria varten. Tämmönen, että saa kouluttaa koiria. Me vaan syömään. Sitten ostettiin niille herkkuja. Mene syömään vaan. Vähän lisää herkkuja. Täällä on nyt 3 pussia näitä. Joo, mene syömään. Okei. Noi tulee tuohon toiselle puolelle. Sitten alan noita kärkkäisen. Niitä on eniten. Kävin Vatsarin tehtaan myymälässä. Ja ostin Tutti näitä. Niin, tässä on tää pilli. Täällä äiti vitslas. 2-käänteinen koiranpilli. Hienosti! Pääset treenailemaan sitä. Mut ekana tuli Rankavasta Eva Kärkkäiseltä Pariisin näistä on vihreä ja tämmönen olen natural mun yhteen kori. Mulla on täällä korit ja tulee nyt tämmösen, koska näitä on. Sitten niin nää tulee tänne pöydälle vähän. Sitten ostin takin. Mun takki, miten mä sanoisin, jäi pieneksi kautta hajaksi. Niin ostin tämmösen takin. Tää pitäisi olla veden kestävä ja tuulen kestävä takin. Tämmönen. Täällä oli hintalappuja. Noin. Sitten ostin. Tää ei loppunut vielä. Ostin tämmönen kesäpaidan. Marien. Tämmönen. Ihan pitkä. Tää ja joku shortsit tai bikineitten alaosa vaan. Tarpeeksi vaalea bikineitten alaosa. Noin. Sitten tuli
vähän lisää lankoja. Täällä on nyt kahta eri. Täällä on virkkauslankaa nimellä tämmönen. Täällä on Cotton Light. Näitä Cotton Lightteja oli mun tietääkseni 2 täväristä. Niinku tätäkin. Tämmöstä puuvillaa. Tässä Cotonin. Noita oli 2 Cotonia. Samaa. Tää näyttää... Tää on siis oikeesti minun vihreä. Sitten taas. Nää on taas Cotton juttuja. Tyhjä pussi. Koska mä teen noita teen pöytäliinoja. Mä voin näyttää siis tähän. Kettu tulee. Tää on tosi vaalea. Tää näyttää vaan sinisen. Mä otan tuossa kamerassa mitä todellisuudessa on. Koska se paris on tämmönen kerran. Noin. Sitten vielä. Anana Torit mustikka. Nyt ei pitäisi olla. Ehkä, en muista. Täällä voi olla. Täällä oli 3 kappaletta Vitasello koirien herkkuja. Koska treeneihin menee ja ylipäätään se menee herkkuja. Se menee tonne tänne, koska nää menee tässä samaan. Sitten ostin chipsiä. BBQ Flavor. Nää on hyviä. Iltasnäkkissä ja niinkun Pringlesit. Nää oli eniten hauskia. Nää on makaronsseja, mut koirille tehty. Sitten ostin koirille hammasharjat. Ihan koska pääsee opetelleen Veeralle. Sitten ostin meidän molemmille koirille lelut. Tää on tämmönen. Odottakaa, saatte. Mä voin näyttää nää, kun mä annan nää tonne toiselle puolille. Sitten ei vaan totuus unohdu. Mielestäni mässä. Mulla on täällä jo entuure. Mä näytän teille, kun mä annan nämä. Erä tonne. Eli siinä on teidän uudet lelut. Kiitos, että katoitte tämän videon. Mä alan laittaa näitä koirien tavaroita, omia tavaroita paikoille. Ja alan harjoittelee kaikkea. Nää oli ihana. Ja nyt on oikein taas hetkeksi lankoja. Toisaalta mulle tulee lankaa vastakin lankoja. Mä näytän ne, miten sieltä tulee mun äitille ja mulle. Sitten mulle virkkuvukoukkuja näitä. Mutta mä alan laittelee näitä paikoilleen ja takki naulakkoon ja toi koirien herkut johonkin laatikkoon. Ja kylppäriin menevät asiat. Ja näin. Kiitos, että katsoitte tämän videon. Me nähdään sitten ensi videossa. Se tulee joskus. Tää tulee huomenna. Joku kello on 21.47. On 5 minuuttia kotona. Joo, kiitos, että katsoitte. Me nähdään sitten ensi videossa.
Sitten moi moi! No ei, mulle tuli tänään lankavan tilaus. Mä voin näyttää ne tässä samalla. Sitten näytän seuraavan kerran, kun tulee My Proteiniin. Eli ihan eka, mulla on 3 pehkuukakkuu. Tässä on 2. 3. Nelli. Mulla on koira. Tuolla. Ei. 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 Ja 4. Sitten tuli silmukkamerkkejä. Sitten tuli 2 tämmöstä vaaleanpunasta. Sitten tuli turkoosia. Jäänsinistä. Tää oli kohra. Vaaleankeltainen. Vaaleanpunaisia oli 2. Oho. Ja tää on vehnä. Niin näistä pitäisi alkaa virkkaa jotain. Näytän muitten. Mitä mulla on lankojen. Voin näyttää kaikki mun puuvillalangat. Kaikki tämän merkin langat tähän samaan syssyyn, mitä eilen tuli. Ja siis tulee kaikki tähän koriin. Täällä on vähän kaiken värisiä. Yritän saada mun hypättyä nää tänne hyvin. Ja näin. Mä mietin näitä ja tätä yhdistelmää. Sitten mä mietin nää yhdistelmänä yhteen pöffelettiin. Sitten kaikki tämmöiseen siniseen ja vihreä sävyiseen yhteen. Ne näyttää tummemmalta kamerassa, mitä ne todellisuudessa on. Täällä on siis ihan niinku tämmöisiä lankoja. Mulle tulee vielä tän tai ensi viikon aikana My Proteinin tuotteita. Niistä tulee myöskin ihan ostosten esittely. Jatkopätkä. Ja näin. Ihan liikaa näitä lankoja. Mä tein niin, että mä laitan tänne ehkä ne keskeneräiset kautta valmiit työt. Se helpottaa. Niin, tässä samana näytän teille, mitä on. Nämä. Tota mä tuun tarviin. Tää on 1 työmaa. Puuvilla. Noin. Sitten sinne tulee nää mun noviton puuvilla. Sitten tänne tulee noi. Tää iso pyöriivua muuten. Noi. Sitten mulla on täällä tämmöset keskeneräiset. Niin, tää on tämmönen valmistyö. Menee tonne. Niin. Tässä on kaikki mun puut. Mulla on ihan jäätävästi näitä lankoja. Niin kuin on. Ja sitten
tästä sit pystyis tommosen vaikka illapaidan tai jonkun. Me nähdään sitten kun tulee MyProtein. Juhmu. Ja Nelli, mitä täällä on? Onks täällä? Onks täällä 4 luuta? Mitäs muuta täällä? 5. Mitäs muuta täällä on? No tämmösiä. Pidetäänkö emmiä? Täällä olisi chicken. Tää oli ilmakuivattu kono. Härväsähky. Täällä on näköpentu, tämmönen lohi mustikka. Niitä on 2. Puolikkonelli. Oliks tää sitten peura? Peura. Tämmönen. Niitäkin on. Ei kun villisika. Tämähän on villisian kuva. Ja sit tulee Ankka. Ankka Timote. Ja sit oli kissan nappulat. Mun apulaiset väsää. Nyt näytän teille, että mitä mä tilasin MyProteinin kautta. Otin sakset. Tässä on auki täällä joku 15. Jos mä oikein muistan. Ei. Ihan hirveästi. Juu, 15. Täällä on vitamiini C. Sinkkiä magnesiumi. Näitä jää hirveästi oo. Tämmönen vitamiini. Ja tommonen. Noi pitäis vaikuttaa aineenvaihduntaa. Ja näin mä voisin tarkistaa netistä. Mitä nää 2 oli? Tuon oli multivitamiini, jos mä oikein muistan. Mulla on sitten Suomen ravinto. Suomen terveysravinto. Täällä oli tuota. Tossa oli toi on tämä. Eiku. Tämä aineenvaihduntaa tukee. Sitten seuraava oli. Tää oli just toi aineenvaihdunta. Ja siis tämä on ja tää tuolta tonne. Tää on rauta- ja foolihappo. Aineenvaihdunta, rauta- ja foolihappo. Sinkki, magnesiumi, vitamiini C. Oli MyProtein, Suomen
ravintoissa Niverseetä, C10. Tää oli aineenvaihduntaa kautta lihaksille ja sit mulla on D 12. Jos mä nyt saisin näillä pysyä terveenä ja pysyis niinku hyvässä kunnossa, ottaa 1 tabletti päivässä. Kattoo, että montako tablettia päivässä piti kattoo. Tää 1 tabletti. Näitä kaikkia päivässä. Juu, tää oli tää 1 tabletti päivässä. Toi rauta. Aineenvaihduntaa oli myöskin 1 tabletti. Tätä piti olla 2. Ei kun 1, joo. Tätä oli 1 tabletti. Täällä. 2 tablettia veden kanssa. Tätä oli magnesiumia. Jos oot usein kipeä, niin sinkki. Ja mulla romppaa ja työllä. Mä pakottaa nää yhteis. Ainutlaatuinen yhdistelmä tukee kaiken terveyden B6-vitamiini. Se oli 1 tabletti ja tätä oli 1 tabletti. Näillä nyt sitten tätä täytyy ottaa iltaisin magnesiumia. Tätä 30-60 minuuttia ennen. Sitten mä otan tällä aamun kautta päivisin. Täytyy katsoa tässä se multi. Täällä oli 60 minuuttia. Eikö se myöskin se 1? Kaksi. 1, 1, 2. No niin, nyt mä otan nää ja katsotaan, mä kerron sitten kun nää purkit on tyhjät, onko se auttanut mitenkään ja miten edistyy. Juu. Sama näistä mulle tulee näistä lisää T, maitohattu, bakteeri, monivitamiini, joku muu mikä on aina vaikuttaa. Mut niistä oli lisää sitten vähän myöhemmin. Nyt haluan pitää itteni kunnossa taas. Ja näen sitten kun mä oon saanut nää tehtyä, niin nää syötyä ja kerron sit kun on loppunut fiilikset, että näillä näkymiin tuun tilaa lisää näitä ja noita. Joo. Ensi videosta tulee joskus sitten. Moi moi!